Minimäten! Kivoja! Hassuja! Ja outoja juttuja! Hei hei! La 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 la! Katsokaa toinen! La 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 la! Kumpi teistä oli parempi käytöstapainen? Odottakaas, kun minun kaverini tulee sanomaan, ykkönen vai kakkonen. Tules nyt sieltä. Missä minä olen? Missä minä olen? Kumpi oli parempi, ykkönen vai kakkonen? Ykkönen. Jaa, elikkä ykkönen on hyvä käytös. Auts. Elikkä tämä, katsotaas vielä kerran. Se oli nyt hyvämpi käytöstapa. Joten minä kävelen tuolla tavalla. Sitten seuraava malli. Miten hypitään? Poin, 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 poin. Vaiko? Poin, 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 poin! Kumpi oli sinusta parempi? Ykkönen vai kakkonen? Ykkönen. Hyvä. Elikkä näytetään se vielä kerran. No niin, näytetään sitten seuraava vaihe. Miten ollaan Nallen kanssa? Vaiko sitten? Kumpi oli sinusta parempi, ykkönen vai kakkonen? Kakkonen. Kiitos. No tehdään silleen, että sinä et näe. Näin. Miten käyttäydytään? Näinkö? Vai? No niin, kumpi oli sinusta parempi käytöstapa? Ykkönen vai kakkonen? Kakkonen. Joo, aivan oikein. No.